Tässä ollaan menossa Helsinkiin hakemaan mikrofonia ja sen jälkeen Uneton 48 avaustilaisuuteen hakemaan genrejä ja pakollisia elementtejä, joita leffaan tarvitaan. Ollaan siis off-productionin porukkaa ja nyt olisi tarkoitus sitten tehdä kahdessa vuorokaudessa joku superhyvä elokuva. Productions ja perhe-elokuva. Kiitos. No niin, me saatiin nyt sitten tämmönen hieno paita. Mikä se nyt sit on se vaatekappale? Ja paidassa on keltainen lappu. Tää on kuule joku hamo. Se on hamo. Perhe-elokuva. Mä katsoin, että tää oli se toppi. Pakollisilla elementteinä oli sitten sisko tai veli, joka toimii auttajana. Sekä repliikki, se on käsityötä. Ja kolmantena piti vielä keksiä elokuvassa esiintyvälle tupakalle joku vaihtoehtoinen asia tai juttu tai jotain. Mut kaikkein parasta oli tää kassi. Kassista löytyy ruisleipää. Ja väiskin... Mitä nää on? Väiskin vaahtokarkkeja. Yes. Ja kun tässä on vielä vähän aikaa, niin kerkee lukee episodilehden. Ja nyt sit venataan, että tää tilaisuus menee loppuunsa. 3 minuuttia on vielä aikaa. Mä vedän tässä ruisleipää sillä aikaa. Kello on 20:22. Tuntia 20 minuuttia ollaan siis tehty, ei mitään. Käytiin tuossa kaupassa ja hakemassa mikkipiuhaa ja viestiteltiin ryhmän muille jäsenille genre ja pakolliset elementit ja vielä ei ole siis tehty mitään. Nyt ollaan menossa tekemään käsistä. Katsotaan mitä siitä tulee. Vai tuleeko yhtään mitään? Kuuluuko tästä jotain? Tänään olemme haastattelemassa Jussi Mäkeä, joka on osallistunut Uneton 48 lyhytelokuvakilpailuun. Jussi, mitä te olette saaneet aikaiseksi? Ei tuu käyttistä. Ostakaa Coca-Colaa. Vatsiu! Ehkä. Ei enää. Haluatko silittää sitä? Yök. Joo, anna kiitos korvaan. Mä jakso. Niin, meillä on tuossa läjä postitlappuja, jos lukee jotain epämääräistä. Sitten me ollaan käyty teltassa nauramassa. Ja hikoamassa. Ja metsässä syömässä spagettia pissaamassa. Niin, metsässä reisille. Käytiin tosiaan syömässä spagettia. Se oli mielenkiintoista. Ei vaikka en ollutkaan siellä. Olisit tullut mukaan, se olisi ollut jännää. Niin olisi. Mikä sulla on eniten jäänyt mieleen näistä? No mun mielestä siitä saisi hauskan kyllä sitä. Jaksaisi kehittää sitä mumikki ja 7 kääpyä. Aladdin ja 7 lentävää mattoa. Aladdin ja 7 leijonaa. Aladdin ja 7 veljestä. Tuhkimo, jolla on avulias sisarpuoli. Kolmas salattu sisarpuoli, joka halusi olla sen ystävä. Se oli haudattu elävällä seinään. Sitten se löydettiin elävänä. Sen jälkeen, kun se on lähetellyt salapäisiä radioviestiä. Sitten kerrostalo kyttää, tai no siis kartano kyttää ja huomaa, että se ei ole vetänyt vessaa. Sitten se käy nakilla ja sitten se ilmoittaa rikostutkijoille. Ja sit sieltä tulee peura, joka on se tehtävä. Niin. Miten me toteutetaan tää peuralate? Miten me ei toteutetaan?
Meillähän on kasassa vaikka kuinka paljon ideoita. Se on vaan nyt siinä ongelmana, että miten me kasataan ne ideat yhdeksi elokuvaksi, joka me saadaan sitten mahtumaan 7 minuuttia. Että tästä on meillä takavuosina hyvin harmillisia kokemuksia, kun ei 7 minuuttiin saatu mahtumaan kokonaista elokuvaa. Siinä olisi oikeasti tarvittu enemmän, että siitä jäi itse asiassa. Siinä oli alku ja loppu siinä meidän elokuvassa. Se, että elokuvan saa mahtua 7 minuuttia on vaikeaa, kun yleensä elokuvat, koko illan elokuvat on pidempiä. Tämä pitäisi muuttaa koko illan elokuvaksi, koska koko ilta me tätä elokuvaa tehdään. Niin silloinhan se on koko illan elokuva 7 minuutissa. Tämä on tosi inspiroiva. Kuunnelkaa, intialainen vihreä siemenetön rypäle. Onko se henkilöhahmo? Intialainen joulukki. Mikä se kysymys oli? Me nyt päätetään siitä, mitä me lähdetään jatkojalostaa. On time. No niin, miten se päätös tehdään? Äänestetään ja sen jälkeen mä sanon, mitä me tehdään. Miksi me äänestetään? Että teillä on joku sellainen tunne siitä, että te voisitte olla jotenkin niinku, että te voitte vaikuttaa. Miksi sä päätät? Mä oon päättänyt, mä päätän. Kuka sä luulet olevassa? Jussi Mäkin. Diktaattori. Huvittaa oikeesti, mitä täällä on saanut ääniä eniten. Jatkoon päässeet ovat ninjaperhe, juhlat, vessaongelmia, kiinteistövälittäjä sekä parkour. Hei! Jos me tehdään myyntivälityselokuva, jossa on ninja parkour myyjä. Jolla tulee vessaongelmia. Kato sä vaan sitä YouTubea. Niin katonkin, mä täältä saa hyviä ideoita. Kello on suurin piirtein 2 yöllä. Ollaan tässä hiljaisuudesta päätellen kirjoittamassa käsikirjoitusta. Henkilökohtaisesti mulla ei ole mitään käsitystä, mitä me ollaan tekemässä. Käsikirjoituksessa on jotain nakkeja, hulluja velipuolia, sekopäisiä talokauppoja. Ei laiteta Facebookiin siitä juonesta vielä mitään. Mä en ole nähnyt sitä. Late sanoi just, että mun pitäisi olla enemmän ADHD. Tulee tyllisä video muuten kattoo. Tai sit HD-DVD. Se on tuolla Laten päässä ja Late hyväksyy sen meidän puolesta ja me hyväksymme sen Laten puolesta. Se yrittää piirtää sitä tuolla epätoivoisesti paperille. Suoraan Otto-Otolta. Suoraan Otto-Otolta tekee siis kuvakäsistä. Ja me sitten ehkä saadaan siitä selvää tai sitten ei. Meillä on semmoinen backup-plääni, että tuossa toinen kirjoittaa koneella omaa versiota käsiksestä. Ja nyt sitten mä ajattelin, että mäkin voisin tehdä tuossa yhden käsiksen. Ja sitten voitaisiin tuossa muutaman tunnin päästä tai aamulla tai jotain arpoa, että mistä me ruvetaan tekemään. Tai sitten me tehdään ensin yksi. Ja sitten kun me todetaan, että se on huono, me tehdään toinen. Ja sitten sunnuntaina me ollaan siinä mielentilassa, että me sekoitetaan niitä pätkiä vähän toisiinsa ja vedetään joku psykedeellinen musa sinne ja vähän filtteriä ja lopputulossa on jotain taidepätkää, josta ei kukaan saa mitään selvää ja se on selvä voittaja, koska kaikki arvostaa taidetta. Tai ainakin ne yrittää sanoa, että ne arvostaa taidetta. Mä oon tässä miettinyt semmoista, että jos me ei saada yhtään mitään aikaiseksi, niin mä teen tästä making offista niin 7 minuuttisen videon ja dumppaan sen kilpailuun. Tässä on illan ensimmäinen testi. Mulla tuli yhtäkkiä mieleen, että koskaan en ole mikrottanut juuston snackseja. Mä haisee pahalle, mutta jos on tuo mikro, niin ehkä haisee vähemmän pahalle. Mikä on sun hypoteesi, mitä niistä tulee? Ne lämpenee, ne menee pehmeäksi, mutta ne ei sula. Tää tuli ihan käymättä aivojen kautta tosta. Kokeillaan tätä. Rapeus on säilynyt, haju on pahentunut. Kato, ne on vähän ruskettunut. Tää on kyllä jännä, et ne ei muutu miksikään vaikka niitä mikrottaa. Näitä ei oo tehty juustosta, koska ne ei sula. Nyt mä kokeilen tämmösen juustosnaksun, joka on vähän ruskettunut tuolla mikrossa. Se on itse asiassa vähän muistunutkin tuo. Oo, tää toimii.
Tässä oli jotain erilaista. Rapeempi kuori. Pieni sellainen kärventymisen maku. Aivan mahtava. Älä juo minun vasteen. Taksi juo kulausta. Jos sitä kutsutaan laadunvalvonna, laivas haluaa varmistaa, että se on myrkytetty. Joko tai. Mä en tiedä, mitä sä et tiedä. En mitään. Eikö sitä herätyslaulua löytynyt? Kuunnellaan. Herätys on kiva päivä tänään. Ei se oo semmonen. Katsotaan nyt, tuleeko tästä räjähdyksestä ollenkaan mitään. No, aika hyvin sinänsä mietitään, että viimeksi alettiin kuvaamaan vasta 4. Mutta se ei sen verran kauas, että joka, sieltä, jos sieltä lentää kiveä tai muuta. Mm. Onko se kuvaa vai? Joo. Eppä! Ja voin katsoa tuo lasi mennä rikki, kun tulee. Niin voi. Tää on hauska kyllä. Onko se kuvaa vai? Joo. Tää leikata pari sentimistä. Mm. Niin voi. Tää edas siihen. Oh man! hidastuksesta voi löytää auton. On lauantaipäivä ja kello on ton verran. Tässä kirjoitellaan käsikirjoituksen viimeistä versiota. Me ollaan just kuvattu ensimmäinen otos. Tänään ei ole tehty muuta kuin vaihdettu lokaatiota, tultu tänne kuvauspaikalle, roudattu kamaa, syöty, höpötetty ja juotu batteriä. Mitäs kirjoittelette? Voisitko lainaa mulle leka? Thank you.
Mikä on fiilis? Me ei kuvattu. Sitten me kuvattiin. Sitten me ei kuvattu. Sitten me syötiin. Sitten me ei kuvattu. Sen jälkeen me ei kuvattu. Sitten me vähän kuvattiin, mutta sen jälkeen ei kuvattu. Mutta sitten me saatiin kuvattua, jonka jälkeen oli ruokatauko. Sitten ei kuvattu. Ja just äsken kuvattiin ja nyt ei kuvata. Et siinä on ollut niinku tämän päivän juttu. Miltä susta näyttää, että onko onnistunut niinku tämä käsikirjoituksen noudattaminen tässä kuvauksessa? Onko koputuksesta lähikuva? Ja minkä noudattaminen? Käsikirjoituksen. Se paperi, missä on paljon kirjoitusta. Mä en ole nähnyt koko käsikirjoitusta. Et ei... Eiköhän me olla, kai me ollaan. En mä sitä nähnyt. Siinä näkyy, että siellä jotkut hilluu.